paljon kysytään sitä, että mikä tämä direct to consumer liiketoiminta on. Direct to consumer liiketoiminta tulee jenkeistä verkkokauppiaita, jotka myy ilman välikäsiä suoraan asiakkaille. Viime vuosi oli Suomessa ennätyksellinen vuosi, koska yhä useampi iso tämmöinen niin sanottu bränditalo alkoi myydä tuotteita omasta verkkokaupasta. Ja tänä vuonna tämä vauhti jatkuu entisestään. Eli lue tämä blogaus, perehdy asian perusteisiin ja opi lisää.